Tervetuloa seuraamaan Maailmankuvia-sarjaa. Teemme tätä ohjelmaa uudesta studiotilasta Vääksystä. Tänään meillä on vieraana Salatut elämät-sarjasta, TV-sarjasta tutuksi tullut Johanna Nurmimaa. Tervetuloa. Kiitos. Mukava nähdä sinut täällä henkisten ihmisten joukossa, eli olemme Maailmankuvia-sarjassa aina haastatelleet henkisiä ihmisiä ja mukava nähdä sinut täällä. Kuin myös. Voitko hieman valottaa, että millä tavalla sinun henkinen niin kuin, tarina ja polku sai alkunsa? Joo, se varmaankin sai alkunsa ihan syntymähetkestä, uskoisin. Mulla oli jo se syntymä tosi dramaattinen, että mä olin 6 kuukautta, kun mä synnyin ja jouduin heti happikaappiin ja taistelin hengestäni ja en tiedä sitten, tiesinkö mikä täällä maailmassa odottaa. Että siinä vaiheessa, mutta aina mulla on ollut semmoinen niin kuin tieto, että mä oon täällä jotain tehtävää varten, niin kuin tietysti me kaikki ollaan. Ja mä muistan jo hyvin pienenä, mä menin aina äidille sanomaan, että miksi me ei voida puhua mitään henkistä. Jotenkin tähän tyyliin mä sen sanoin. Ja meidän äiti oli tosi epätoivoinen ja sanoi, että hän ei ymmärrä, mitä sä tarkoitat, että millä lailla meidän pitäisi olla toisin. Että kyllä mä hyvin varhain olin tietoinen henkisistä asioista, mutta en tietysti ymmärtänyt, mitä se tarkoittaa. Mistä päin olet alkujaan kotoisin? Mä olen ihan paljasjalkainen helsinkiläinen itse. Tai ihan stadilainen? Joo. Selvä. Kuule, miten se sinun lapsuus, että oliko sinun perheessä sitten, oliko perheessä minkäänlaista tämmöistä uskonnollisuutta, henkisyyttä, ei ilmeisesti, koska sitä olit etsinyt, tai sitten jotain tämmöistä materialistiseen elämäntapaan viittaavaa juttua? Mulla oli sillä lailla aika kiva perhe, koska mun molemmat vanhemmat oli töissä Suomen Kansallisoopperassa. Mun äiti oli tanssija ja mun isä oli lavastaja ja puvustaja. Elikkä mun elämään sisältyi tosi paljon kauneutta, ihan pienestä pitäen, ja musiikkia. Ja mä vietin paljon aikaa oopperan lavasteissa ja lämpiöissä ja aitioissa. Ja tavallaan ehkä semmoinen, että henkisyydestä ei ehkä niinkään puhuttu, mutta se, että sitähän aina sanotaan, että taiteilijahan saa olla hullu. Sehän saa oikeastaan olla mitä vaan. Aina vaan sanotaan, että sehän on taiteilija. Eli niin kuin tietyllä tavalla mulla oli vapaus kasvaa aika pitkälti omaksi itsekseni. Et ei hämmästelty mitään oikeastaan. Ja toisaalta luovia ammattejahan vanhemmalla se oli. Että... Joo. Onko sinulla ollut sitten sisaruksia myöskin? Mulla on veli, tai on edelleenkin, mutta hän asuu Espanjassa. Ja... Aivan. Joo. No tosiaan, niin missä vaiheessa tällaiset henkiset kokemukset tai henkiset niin kun ajatukset sitten tulivat ensimmäistä kertaa elämään? Mä olin hyvin pieni, kun mä näin jo hahmoja ja henkiä, jota mä en voinut ymmärtää, hyvin pienestä pitäen. Ja sitten jotain 12-15-vuotiaana mulla oli tämmöinen, niin kun mä pelkäsin mennä nukkumaan ja mä oon koko aikuisen kärsinyt unettomuudesta. Ja mulla oli se, että kun mä menin nukkumaan, niin huoneessa rupesi valot välkkymään ja sitten just ennen kuin mä nukahdin tai siinä jossain saumassa, niin mut tempastiin kehosta ulos ja niin kun ikkunasta ulos. Ja ne oli tavallaan hyvin intensiivisiä, että mä pelästyin. Koska... Käytit sanaa tempaistin, eli ikään kuin jokin itsen ulkopuolinen olisi tempassut. Joo, se tuntui siltä. Joo. Ja mä menin siitäkin mun vanhemmille puhumaan, ja eihän ne nyt vaan oli hirveän hämmästyneitä. Että... Olitko kuitenkin sitten tajuissa, pystytkö niin kuin tietämään ja tuntemaan ja näkemään, mitä sinulle tapahtui, kun sinut tempastiin pois kehosta? Mä muistan aina sen hetken, kun mun tempastiin. Sittenhän tuli hyvin paljon se, että mä saatoin niin kuin herätä tai jotenkin tulin takaisin kehoon. Mutta sitten mulla on tämmöisiä kummallisia unia ollut, mutta mä en niitä tarkkaan muista. Et mä jopa luulen, että siinä on ehkä ollut jotain tämmöistä pientä traumatisoitumista, koska se on multa ihan semmoiseksi mennyt pimeäksi kaikki ne kokemukset. Kyllä. Mä en ole sitä lähtenyt tutkimaan sen enempää. Sanoit, että myös sitä ennen oli jo erilaisia... Niin kuin hahmoja alkanut näkymään. Osaatko tarkemmin kuvata, että millä tavalla ne oikeastaan näyttäytyi? Oliko ne unikuvina vai tuliko ne ihan silmäänpiirtyvinä hahmona vai millaisina ne näyttäytyi? Kerran oli esimerkiksi se, että mä heräsin yöllä ja ne oli ihan, mä näin ne ihan konkreettisesti, että mun sänkyn ympärillä oli paljon väkeä. Oliko ne ihmishahmosia? Ne oli ihmishahmosia. Joo. Ja mä muistan vielä, että niinku sängyn jalkopäässä oli semmoinen nuori tyttö, ja mä niinku tavallaan tiesin jotenkin selväkuuloisesti, että hän oli kuollut auto-onnettomuudessa. Ja hän olisi niinku kaivannut ilmeisesti multa jotain apua.
mutta mä en osannut auttaa. Ja sitten tämä mun taiteilijalapsuus, niin mullahan oli myös teiniässä, että mä olin Kansallisteatterissa avustajana, joka oli ihanaa, että silloin siellä oli vielä Eva Karnavolaset ja Leif Wagerit ja tämmöiset Ella Eroset, niin kuin ihanat tähdet. Mutta siellähän oli ihan tavanomasta se, että kummitukset kulkee ja ovet sulkeutuu ja avautuu. Ja tavallaan siellä oli myös muutamia ihan konkreettisia kokemuksia, että esimerkiksi erään ensi-iltajuhlissa, niin 10 jälkeen illalla oltiin oltu pukuhuoneessa, niin suuren näyttämä alkoi itsestään pyörimään. Tämä on siis teatterin maailmassa niin kuin hyvin yleistä vai oliko nimenomaan tässä teatterissa, Kansallisteatterissa? No Kansallisteatterissa on ollut paljon henkiä ja on varmaan edelleenkin ja niistä puhuttiin hirveän luontevasti. Mä muistan, että Pentti Siimeskin sanoi, että älä sitten pelästy, jos ovet aukeaa ja sulkeutuu, että täällä nämä kulkee. Mutta koska olit jo lapsuudesta asti näitä nähnyt ja kokenut, niin se sitten ilmeisesti niin paljon pelottanut. Ei, ja sehän tavallaan mua on aina kiehtonut se. Ja sitten myöhemmin, muutamia vuosia sitten, mähän kävin Katriina Bärin parantajakoulun, jossa nimenomaan niin, putsataan siis elossa olevien kenttiä, tiloja, asuntoja, mutta myös niin kuin autetaan sieluja valoon, jos sielut on jäänyt välitilaan. Eli tavallaan sieltä mä sain sit ihan semmoiset konkreettiset työkalut siihen, että miten mä voin sitä tehdä ja auttaa. Että ilmeisesti se on ollut sitten semmoinen yksi pieni polku, mikä mun on pitänyt kulkea kanssa. Olet tänä päivänä edelleen sekä näyttelijä että laulaja ja aina välillä saat kutsuja Salatut elämät -ohjelmaan. Sinulla on siellä erityinen rooli. Joo, tämä on musta niin, jotenkin just tämä, että kun maailmankaikkeudessa henkimaailmassa on huumorintajua. Sen niin kun, se on niin uskomatonta, että silloin kun mä lopetin Salatut elämät-sarjan, niin en voinut kuvitellakaan, että mun työ tuli jatkumaan, koska mähän kuolin siinä sarjassa ja mun sydän otettiin pois ja mä olin koomassa. Mä kuolin niin, että jopa Saippuassakin mun henkiin herääminen olisi ollut vaikeaa. Mutta se, että sit mä rupesinkin näyttelemään henkeä. Ja se on hirveän hauskaa ja sit edelleenkin mä oon välillä Aaro Vaalanteen kanssa kummittelen Malmin kirkossa. Onko mahdollisesti käsikirjoittaja... sarjan käsikirjoittaja on huomannut tavallaan tämän sinun henkisen suuntautumisen, joka takia tämä henkirooli tuli luontavasti esille. Ei, mä salasin sen hyvin tiukasti. Aivan. Salkkariaikana. Se oli mun mielestä se oli taas niin kuin jotenkin yläkerrasta sellainen niin kuin pieni jippo, että kyllä. Näinkin voi käydä. Mutta tosiaan niin olet sitten lapsuudesta lähtien ollut musiikaalisesti suuntautunut. Voitko kertoa hieman tästä puolesta lisää? Joo, siis lapsuuteen kuuluu musiikki ja mä uskon, että sekin tekee ihmiselle hirveän hyvää. Jos etenkin sanotaan, niin kun mä olin vielä Aleksanterin teatterissa, siis vanhassa operassa, ja klassista musiikkia kuuntelin aamusta iltaan, niin sen se sitten teki, että mä hakeuduin Sibelius Akatemiaan ja kouluttauduin siellä sitten niin sanotuksi oopperalaulajaksi. Joo. Ja hyvin varhain oopperassa tein oopperarooleja. Ja sitten pääsin maakunnan teattereihin tekemään operetteja ja musikaaleja. Et mulla on, niinku, tavallaan oli jotenkin kauhean kaunis se tarina. Tamara Lund otti mut siipensä suojaan ja otti mut Saksaan ja vei mua koelauluihin. Ja sitten tavallaan niinku, maakuntateattereiden myötä, kun mä tein niitä musikaaleja ja operetteja, tuli myös puheteatteri. Eli mulla oli ihan selkeästi semmoinen niinku, jonkinlainen kasvuvaihe, missä mä tein tosi paljon näyttämöllä erilaisia rooleja. Mutta siis mielenkiintoista oli se, että kun mä olin Saksassa koelaulussa, niin mulla oli Münchenissä koelaulu. Ja noin 15 minuuttia ennen kuin mun vuoro on mennä laulamaan, niin mä lähdin karkasin pois sieltä. Ja mulle tuli vaan semmoinen olo, että mä haluan ulos, että mä en voi mennä. Ja mä muistan, mä menin Innsbruckin Alpeille, jollain pikku maitojunalla mä menin sinne. Ja siellä oli pieni kappeli. Ja mä menin sinne kappeliin ja mä kuulin siellä jo kumean äänen. Oliko se mun päänsisäinen tai tuliko se ulkopuolelta, en tiedä, joka sanoi, että tulet valitsemaan tämän tien toisin. Oliko sinulla jonkunnäköinen ajatus siitä, että mitä se mahtoi tarkoittaa? Ei siinä vaiheessa. Et mä vielä tarkastin tämän, ennen kuin mä tulin tänne, mä katsoin, mulla oli vanha päiväkirja, mä tarkastin tämän. Tulet valitsemaan tämän tien toisin. Siellä sanottiin. Enkä tietenkään voinut ymmärtää, että mitä se tarkoittaa. No ilmeisesti aika sitten kertoi sen. Joo, aika kertoi sen, että siinä oli semmoinen yksi olennainen tapahtuma myös, että mä olin Oulun kaupunginteatterissa näyttelijänä ja mä sain 1-2 polupin äänihuuli. Mä olin Turun operettipäivillä ollut laulamassa Tamaran ja Aleksandrun kanssa
Ja mä huomasin, että mun äänessä oli jotain niin kuin häikkää. Ja mä menin lääkärin, sanoin, että täällä on polyppi. Ja sitten Oulun kaupunginteatterin johtajalle mä sanoin, että mä en voi nyt tehdä, en laulurooleja enkä mitään. Et nyt on niin kuin äänen levättävä, absoluut. Ja kului noin 3-4 viikkoa. Ja mä lähdin tekemään tietoisesti sitä polyppia hoitamaan jollain intuitiivisella energiahoitotavalla. Mä en oikein edes tiedä. Mm-hmm. Ja lähdin niin kuin miettimään, että mitä mä elämältä haluan ja kenen äänellä mä puhun ja toteutanko omaa elämää vai toisten ja bla bla bla. Ja meen 4 viikon päästä lääkäriin ja se oli hävinnyt se polyppi. Ja silloin mulla niin kuin heräsi semmoinen, että aha, että tässä on nyt jotain enemmän. Ja nyt jos ajattelet sitä, että miksi tämä polyppi hävisi, niin mikä on sinun tämän päivän ajatus siitä? Mä uskon, että mä tein hyvin paljon tällaista niin kuin itselleni rakkaudellista, irtipäästävää, anteeksi antavaa dialogia. Se on varmaan yksi hirveän tärkeä, että mä jostain päästin ymmärtämättäni edes irti. Ja sitten mä tein ihan tämmöisiä visualisointiharjoituksia, että mä niin kuin lähetin valoa sille polyypille ja puhuin sille lempeästi. Et se oli niin kuin mielenkiintoista se, että se tuli multa vaan täysin intuitiivisesti. Ja niin kuin vastaavanlainen, nyt mä hyppään vähän toiseen aiheeseen, mutta silloin kun Salatut elämät-sarja loppui, niin mähän kärsin aika pahasta työuupumuksesta. Et mulla oli ollut pienet lapset koko sen ajan kotona ja siinä tuli mulle semmoinen tosi pimeä, haastava vaihe. Ja mä muistan, että mä niin kuin voimaannutin itseäni luonnossa. Ja mä siellä luonnossakin tein täysin intuitiivisesti kaikkia läsnäoloharjoituksia. Mulla oli surupuu, mulla oli kiitollisuuspuu. Ja mä tein taas sitä semmoista dialogia. Ja sitten kuinka ollakaan, niin sitten se toi mulle taas uuden ammatin. Elikkä mä äänen lisäksi myös niin kuin järjestän ystäväni kanssa tämmöisiä niin kuin syväsukellus luonnon energioihin, tämmöisiä syvempiä luontokursseja ja voimavarakoulutuksia. Ja Porvoossa on henkisen kasvun ryhmiä pari, jota me vedetään. Että tavallaan, mutta sekin tuli jostain sisäisestä tiedosta, ne harjoitukset. Kyllä. Tämä sisäinen intuitio ja tavallaan tämä löytäminen, niin kulminoituko se nimenomaan juuri tähän pisteeseen, tähän vaiheeseen elämään, vai oliko tämä intuitio seurannut jo tavallaan tai toisella jo nuoruudessa ja lapsuudessa mukana? Aina mulla on ollut intuitio mukana, mutta sanotaan se, että silloin kun ihminen joutuu riittävän koville, niin ei ole enää vaihtoehtoja. Elikkä on kohdattava ne asiat niin rehellisesti, niin puhtaasti, niin rakastavasti. Ja niin kuin se, että mä aina vähän sillä lailla, että kun henkisiä kurssejakin on itsekin vetänyt, jos sinne tulee paljon ihmisiä, jotka haluaa niitä semmosia niin kuin hokkuspokkusjuttuja. Että niin kuin äkkiä enkelitasot auki ja äkkiä sitä ja tätä. Ja sitten kun ihmisille sanotaan, tai mä oon sanonut, että totta kai joo, mutta sun pitää kohdata ne varjot. Että se on se A ja O, että sä uskallat mennä sinne pimeyteen ja kohdata ne varjot. Ja sitten antaa anteeksi, eheyttää itsesi. Ja sitten tulee muuta. Elikkä nyt mä menin vähän toiselle ladulle, mutta just tää, että et kun on riittävän pimeässä vaiheessa, niin ei ole vaihtoehtoja, kun kuunnella intuitiota ja tehdä ehkä just niitä oikeita ja hyviä valintoja. Kerroit nimenomaan tästä henkilökohtaisesta synkemmästä vaiheesta. Ihmiset henkisellä maailmankuvalla yleensä puhuu tämmöistä sielun pimeästä yöstä. Haluatko jakaa tämän kokemuksen? Joo, siis se oli, mä tajuan nyt sen, että kun me kohta varmaan puhutaan siitä, että mä teen sitä hoitavaa ääntä, mutta se, että se oli mulle äärimmäisen merkittävä. Ja mä ymmärrän, että tämä äänijuttukin niin ei olisi voinut tulla päivääkään aikaisemmin. Koska tietyllä tavalla, kun mä koen, että kun mä laulan ja teen hoitavaa ääntä, että mä olen kanava, niin se, että siinä täytyy niin kuin jotenkin siis nuija, pitää tulla tietyllä tavalla rikotuksi ja koota itsensä uudelleen, että se sydän pysyy nöyränä ja auki. Koska mun mielestä tosi paljon mä olen nähnyt ympärille myös näitä tämmöisiä niin kuin henkisiä egoja, jotka ihmisillä sitten tulee pintaan ja unohdetaan loppujen lopuksi se, että mikä on se perimmäinen juttu. Kyllä. Niin mulla se oli kyllä, niin kuin, että se kuului ihan selkeästi mun käsikirjoitukseen. No tämä ego-asia, niin millä tavalla sinä olet sen omalla kohdalla ratkaisun? Mitä se sinulle tarkoittaa? Mitä se sinulle merkitsee?
mikä sen rooli on? Totta kai me tarvitaan egoa kaikki. Eihän me pärjätä tässä maailmassa ilman egoa, mutta siis sanotaan se, että kun mä koen, että kun mä laulan ja tuotan ääntä ja kanavoin ääntä ja kaikkea näin, niin mä olen siinä se kanava. Niin se on niinku ehdottoman tärkeää, että se ego ei tuu sinne niinku pomppiin mukaan, koska sitten mä mietin tän, että kun mä Sibelius Akateemissa opiskelin laulajaksi, eli tavallaan mulla oli tekniikka, niin on ollut hirveän vaikeaa oppia tekniikasta pois. Eli se, että siinä tilanteessa, kun tekee niin kuin hoitavaa ääntä, niin mun pitää niin kuin saada itseni sivuun. Ja ehkä sillä tavalla myös ego sivuun. Et siinä mä vaan olen ja tuotan. Ja loppu on suuremman kädessä. Ei se ole sit mun vastuulla enää sit se seuraus siitä. Että. Kyllä. Mennään nyt tähän hoitavaan ääneen. Millä tavalla tämä asia niin kun tuli sun elämään? Mikä oli sen niin kun alkujuuri? Ainahan mä muistan, että mulla oli, kun mä tein rooleja, oli se, että mä pyysin, että auttakaa, että tämä rooli ja tämä esitys koskettaa ihmisten sydämiä. Et sen mä pyysin aina. Mutta sitten tavallaan tuli, mä tavallaan tiesin sen, että mun täytyy lähteä tekemään sitä toisin, niin kuin mä kuulin siellä kappelissa sen äänen. Elikkä mulla on ollut aika paljon konsertteja, missä on ollut erilaisia hoitavia soittimia. Mulla on paljon erilaisia hoitavia musiikkiterapeuttisia soittimia. Ja kristallikulhoja, mä säästän niillä itseäni. Mä teen hyvin paljon tämmöistä intuitiivista rukouslaulua saatan tehdä. Hyvin shamanististakin laulua joskus. Sitten mä mielellään liitän siihen tekstejä, omia tekstejä. Tai jonkun toisin ja teen sitä musiikkimaisemaa. Se on hyvin moninainen se polku, koska sitten myös tämän sielun pimeän yön jälkeen mä opiskelin voimavaravalmentajaksi, saattohoidon tukihenkilöksi ja nyt mä valmistun työnohjaajaksi. Ja mä mietin, että mihin ne liittyy, mutta siinä on tämä, että kun mä oon tehnyt tämmöisiä hoitavan äänen tilaisuuksia, niin mä koen hirveän tärkeäksi, että ne voidaan käydä läpi. Että voidaan tavallaan keskustella, että mitä heräsi, mitä musiikki herätti mussa, mitä mussa tapahtui. Ja sitähän tukee sitten nämä mun uudet ammatit. Ja mä teen sitä hoitavaa ääntä moninaisesti. Mä käytän sitä saattohoidossa. Koen, että on hirveän tärkeää, että jonkun maljan ja hyräilyn avulla luo semmoista siltaa, että ihminen uskaltaa siirtyä eteenpäin. Ja nyt mä sain ensimmäisen tilauksen, joka oli tietysti aika traaginen, että mun ystäväni tilasi mut omin hautajaisiinsa soittamaan maljoja. Et mulla on 7 upeaa kristallimaljaa, jotka on eri värisiä. Niissä on sakran värit ja niissä on sävelasteikko C:stä H:hon. Ja hän sanoi, että tulee soittamaan mun hautajaisiin musiikkia. Ja mulla on ollut semmoinen kuva, että mä oon nähnyt, että mä soitan kristallimaljaa ja laulan vokaliisina Alvin Onin adatsiot. Elikkä tää tulee nyt sitten taas. Tää hoitava ääni, siinä on niinku monta polkua. Ja mä en oikein tiedä, että mihin ne vielä vie. Kaikki. Että voidaanko sanoa, että olet tavallaan nyt sen tien alkutaipaleella? Jossain määrin alkutaipaleella, koska nyt mä oon lähtenyt niin kuin tekemään sitä eri tavalla ja mä olen myös niin kuin, mä en ole halunnut enää lähteä tekemään niin kuin teatterirooleja. Joo. Koska mä koen, että mä en voi enää mennä niin kuin roolihahmon nahkoihin. Että mun täytyy olla siinä niin kuin kauhean puhtaasti. Itse läsnä. Ja vielä tähän hoitavan ääneen liittyy tämmöinen, kuulostaa tosi hassultakin asia, että Anu Väisänen, ystäväni Medio, muutamia vuosia sitten sanoi mulle tällaisen asian, että värilaulu. Sun täytyy tehdä värilaulua. Ja mulla meni aivan yli hilseen, että mikä ihme värilaulu. Tämä kuulostaa ihan pelle hommalta. Sitten mä tajusin, että kun mä oon ympäri maailmaa haalinut niitä kristallikulhoja, joita on 7 eri väriä, niin siinä kävikin niin, että kun mä rupesin soittamaan niitä ja säästää itseni niillä maljoilla, niin mä rupesin näkemään värejä, kun mä lauloin. Et kun mä laulan tiettyä sävelkorkeutta, mulle tuli tietty väri. Ja Sibeliushan näki muun muassa kaikki väreinä, sinfoniat ja nuotit. Ja sitten siihen on liittynyt myös se, että kun mä oon tehnyt tämmöisiä niin kuin hoitavissa tilaisuuksissa intuitiivisesti ääntä niillä maljoilla, niin siinä onkin tämä, että esimerkiksi matalin malja C on punainen malja, joka myös niin kuin liittyy juurisakraan. Niin kun mä sitä soitan ja laulan intuitiivisesti, niin multa saattaa tulla hyvin semmoista kurkkulaulutyyppistä, primitiivistä ääntä.
Ja sitten jos mä menen niin kun soitan esimerkiksi vihreitä sydänmaljaa, niin mulla tulee hyvin usein semmoista niin kun keskiaikaistyyppistä rukouslaulua. Mm. Eli tulee erityyppistä ääntä ja musiikkia ja laulutapaa liittyen, että minkä väristä maljaa mä soitan. Onko näillä väreillä, onko ne värit tullut tavallaan sitä kautta, että sä olet nähnyt ne niin kun omin silmin, vai puhutaanko näissä tämmöisistä yleisistä tsakroihin liitettävistä väreistä? Varmaan siis niillä maljoilla, kun on se oma väri ja ääni, niin se on ihan sakroihin liittyvä. Mm. Ja siihen säveljärjestelmään, mutta ne värit, mitä mä näen, niin mä en loppujen tiedä, kun mä vaan laulan eri korkeuksista, niin mulle saattaa tulla yksi, kaksi eri väriä. Joo. Et mä en ole sitä edes niinku halunnut lähteä sit niinku sen tarkemmin tutkimaan, mutta se on vaan hyvin kiehtova. Mutta silloin kun tämä niin. väri laulaessa tulee, niin onko tämä värin merkitys sitten tavallaan sama kuin näissä tsakroihin liittyvissä? Nyt kun mä oon niinku tutkinut, niin ilmeisesti jollain lailla, koska se punainen malja, se C-malja esimerkiksi, kun multa tulee hyvin semmoista niinku primitiivistäkin ääntä, niin kyllähän se sitten niinku tavallaan liittyisi siihen juurisakraankin. Millä tavalla niin kun kuvaisit tätä värien näkemistä? Onko se sellaista, sinun niin kun piirtyy tavallaan näihin jokapäiväisiin silmän tuottamiin kuviin, vai onko se enemmän sellaista sielun silmien kautta tulevaa? Se on varmasti sielun silmien kautta tulevaa, mutta mä koen sen kyllä tosi vahvasti. Että... Joo, aivan. Lähinnä tämän kysyn sen vuoksi, että tiedän joidenkin ihmisten näkevän esimerkiksi ihmisten energiakenttiä ja niitä väreinä. Joo. Ja auroista puhutaan siis. Ja ne, jotkut heistä on kertonut, että nämä piirtyy aivan heidän fyysiseen näkökenttään. Että. Joo. Mä luulen, että mä oon enemmän selvätuntoinen. Joo. Mä voisin kuvitella, koska mä aistin niin kuin kehollisesti hyvin paljon. Et mä luulen, että se on ehkä, mutta eihän mä tiedä sitten, mitä tässä vielä avautuu. Että... Mihin kehittyy. Niin. Mutta se selvätuntoisuus on myös niinku sitä mun näyttelijän taustasta. Koska kun miettii jotain Salatut elämät-sarjaakin, jossa saippuasarja, jossa on tunteita laidasta laitaan, ja tunteet pitää tuottaa sadasosa sekunnissa, vaihtaa vihasta rakkauteen, pelosta, suruun, niin tavallaan sitä kun on tehnyt, teki 10 vuotta, niin se oli semmoista tunnejumppaa, että mä luulen, että se selvä tuntoisuus on mulla niin kuin ehkä silleen harjaantunut. Miten sitä on käytännössä mahdollisuus vaihtaa näissä tunnetiloissa niin nopeasti? Mä en tiedä. Mä mietin sitä, kun mä koen, että se on ollut varmaan mulla joku semmoinen jumppahomma. Kun mulla ei ole se näyttelijätyön koulutusta, niin mulla ei ole ollut siis tietyllä tavalla, mä en ole pystynyt teknisesti tekemään asioita. Ja tämä on varmaan yksi asia, miksi mulle tuli se työuupumuskin, koska siis se, että mä vaan intuisilla niin kuin ikään kuin humpsahdin niihin tunteisiin. Ja käytin myös tavallaan omaa samaistumista ja mielikuvia. Mulla oli aina kauhean helppo niin kuin humpsahtaa jotenkin roolihahmon nahkoihin. Mutta se on mielenkiintoista. Kerran yksi hypnologi sanoi mulle, että varo, että sulle ei jää se roolihenkilön niin kuin energia. Ja veikkaan, että kyllä mulla on jäänyt, että jossain vaiheessa mä en tiennyt, että onko mä Paula Sievinen vai Johanna Nurmimaa, että oikeasti kun sitä teki niin paljon. Niin ja vielä se, että ne juonenkäänteet, mitä Salatut elämässarjassa mä joudun tekemään, niin oli oman lapsen hautajaisia, oli haudattiin elävältä, synnytin ruumisarkussa lapsen, siis tämmöistä aivan spookia. Ja kun miettii, että kun oikein niin kun intuitiivisesti asettuu tunteineen siihen tilanteeseen, niin mitä se tekee mun energiakenttään? Kyllä. Ja tästä tietysti tullaan siihen, että ihminen, joka on hyvin herkkä, niin kokee sen vielä voimakkaammin. Miten sä ajattelet tätä omaa herkkyyttä? Kertomassa perusteella voisi ajatella, että herkkyys on osa sinua. Se on osa mua. Ja mä, niin kuin nyt kun mä oon täällä niin kuin henkiselle teille lähtenyt ihan 100%, niin se on hauska huomata, että kaikessa on ollut se merkitys. Kaikessa on ollut se merkitys, että mä olen tarvinnut sen Salatut elämät sarjan. Ja vielä tämä, että kun mä ihmettelin, kun mä lähdin opiskelemaan työnohjaajaksi, että voi yäk, mitä mä teen työnohjaajana, kunnes mä tajusin, että sehän liittyy myös tähän kaikkeen. Ja se, että työnohjaustakin toivottavasti tulevaisuudessa tai lähdetään tekemään tietoisemmin, että ihmiset on tietoisia, oppivat tietoisuutta. Että niin kuin tässä, ne kaikki liittyy kaikkeen. Ja vielä tämmöisiä hirveän hassuja pieniä niin kuin
Mulla oli Sound of Music, valotti koko mun nuoruutta tämä musikaali, niin kuin tiedät, jossa oli vaan Power of Music. Ja mä vaan lauloin Mettissä Julian Rossina. 3 kertaa mä tein sen roolin eri teattereissa. Ja sit mä rupesin yksi päivä tutkimaan, että sit mä tein äänidubbauksen Lumikkiin. Lumikkihan oli myös semmonen, että se lauloi eläinten kanssa mettässä. Ja sit tuli Ariel. Eli mä tein tämän ensimmäisen pienen merenneidon duppauksen. Ja pieni merenneitoki oli, sillä hänellähän oli se ääni, jonka paha Ursula yritti varastaa. Eli mulla on semmoista pientä symbolia ollut koko ajan, että se on aina liittynyt jotenkin sillä äänellä hoitamiseen. Mut mä oon vaan niinku tarvinnut nämä henkiset jumpat ja tunnejumpat ja pimeät vaiheet, että mä pystyn olemaan tässä tilanteessa nyt. Kyllä. Ja yleensäkin ihmisen elämä, ihan kuka tahansa siinä penkillä on joskus istunut, niin on myöskin kertonut, että kaikki nämä on tarvittu, että minusta on tullut juuri se henkilö, joka olen tänä päivänä. On, just näin. Kerroit tästä, että tämän tietoisuuden opettaminen esimerkiksi työnohjauksellisesta, niin mitä oikeastaan tarkoitat tietoisuuden opettamisella? Miten voidaan opettaa tietoisuutta? No lähinnä ehkä käyttäisin sanaa itsetutkiskelu, koska mä oon kokenut hirveän turhauttavaksi sellaiset työnohjaukselliset tilanteet, jossa ihmiset, okei, niitäkin tarvitaan, että voi sen huonon olon oksentaa ulos ja näin, mutta sitten se tulee päivästä toiseen sama. Ihmiset menee sitä samaa oravan pyörää. Eli siis ihan lähdetään siitä liikkeelle, että mitä minä haluan, mitä minussa missäkin tilanteessa tapahtuu, miten energiat kohtaa, miten otanko mä nyt esimiehen energian ja tunteet, vai onko nämä mun omia? Siis ihan näitä perusasioita. Kun mä tajusin, että ihmiset loppujen lopuksi tietää niistä tietyissä paikoissa aika vähän. Ihminen niin näkee pinnan. Niin eihän mikään muutu maailmassa, ellei lähetä sitä tietoisuuden kautta. Ja työnohjauksessa mä käytän musiikkia, mä käytän luontoa paljon. Ja tavallaan sitten niiden sitä hoitavaa voimaa, mutta mä valmistun vasta työnohjaajaksi, että mä en tiedä ihan tarkkaan, mihin se liittyy, mutta veikkaisin, että tämän tyyppisiin asioihin. Kyllä. Jos ajatellaan tavallaan tätä, että ihmiset näkee näitä konkreettisia asioita niin kuin omaa pahoinvointia, mutta ei välttämättä niitä asioita niiden takana, mikä niitä aiheuttaa, niin ehkä se tietoisuuden opetteleminen on sitä muotojen taakse näkemistä. Juuri näin, joo. Sanoit hyvin, kyllä. Jos hetkeksi palataan sitten takaisin noihin nuoruusvuosien kokemuksiin, niin onko näitä tämmöisiä kehosta tempautumisia tullut sitten niiden nuoruusvuosien jälkeen, milloin koet niitä? Onko näitä jatkunut vai loppuko ne jossain vaiheessa? Ei niitä varmaan ole jatkunut, kun mä edelleenkään nuku. Mä edelleenkaan oikein uskallan nukkua. Elikkä on niitä vielä on niitä jossain tilanteissa. Mä niinku tavallaan saatan, silloin kun mä nukun, niin saatan tuntea, että mut tempastaa. Mutta mä en sit tavallaan tiedä siitä sit sen enempää. Joo. Että kykenetkö muistamaan unia? Joo, kyllä mä kykenen aika hyvinkin muistamaan unia ja aika paljon hyödynnänkin sitä sitten. Että Tuleeko niiden kautta tavallaan semmoista opetusta tai merkitystä, kuten niin kuin tässä aikaisemmin sanot, niin erilaiset elämän asiat niin on johdattanut ja tuonut merkityksiä. Ja, niin onko unet yksi tällainen tekijä? Unet on yksi semmoinen, mutta kun siinä on taas, kun mä en edelleenkään pidä nukkumisesta. Että se on mulla on vähän semmoinen viharakkaussuhde nukkumiseen. Et mä saan kyllä hyvin paljon ehkä eniten tietoa sille, että mä lähden esimerkiksi jonnekin metsäpolulle. Kyllä. Ja mä huomaan, että mulle sopii siis se, että kun monet sanoo, että on hyvä mietiskellä ja meditoida ja istua hiljaa, niin se on mulle ihan hirveä kärsimys. Mm. Että mä oon sen verran ADHD kyllä, että mulle on hirveän meditatiivista kävellä. Ja mä oon silloin todella luovassa tilassa ja mulle tulee hyvin selkeitä kuvia ja sanallisiakin viestejä, että mitä pitäisi tehdä, jos mä vaan maltan kuunnella. Kerro, mistä paljasjalkainen stadilainen on löytänyt luontoyhteyden? Kuule, sanoppa se. Kiitos, että mulla oli se masennus ja se loppuun palaminen. Koska se oli ihan semmoinen, että
kun mulla oli tämä, että mä en uskaltanut hakea apua, koska mä olin salkkareissa ja mun naama oli ollut niissä Seiska-lehdeissä miljoona kertaa. Mä pelkäsin tavallaan sitä tuoda julki, että mä oon uupunut, koska mä ajattelin, että se tulee lööppeihin. Mm. Niin mä tavallaan sitten lähdin vaan koiran kanssa mettään. Ja huomasin, että siellä se, tavallaan se luonto rupesi hoitamaan, ja sitten mä lähdin tutkimaan sitä, että tota noin. Mä muistan, siis tämä kuulostaa aivan pöhköltä, mutta siis tämmöisiä näin, että mä tiedän, että suuren, kaikki oli ollut pitkään harmaata, ja sitten yksi-kaksi mä näen talitintin oksalla, ja mä tajuan, että toi tintti ei yhtään mieti sitä, että onko se paksu vai laiha, vai onko se onnellinen vai ei-onnellinen tintti, että se on vaan siinä ihan täysin tintteinä, että niin kuin, siis tämmöisiä älyttömiä pieniä huomioita, ja sitten ihana tarina. Mulle tuli sit siinä vaiheessa, kun mä rupesin voimaan paremmin, niin tämmöinen tapa, että mä laitan aina yhden kannon päälle kiven. Mä mietin aina, että mistä asiasta mä oon kiitollinen tällä hetkellä. Ja mä mietin sen ja siunasin sen kiven ja laitoin siihen kannon päälle. Ja eräänä päivänä mä huomasin, että siinä oli muitakin kiviä. Joku muu laittaa siihen samaan kannolle kiviä. Mä en tänä päivänä tiedä kuka. Ja niitä kiviä tuli vähitellen semmoiseksi pieneksi röykkiöksi ja siitä tuli linna. Ja eräänä päivänä, kun mä kävelen sitä polkua ja laitan taas sen kiven siihen linnan juureen, joku oli laittanut siihen pienen Suomen lipun, semmoisen näin pienen. Ja mä tajusin, että joku rakentaa mun kanssa tätä linnaa. Aivan, aivan. Tosiaan, niin kun puhutaan vielä tästä luontoyhteydestä, niin koet näitä hoitavia energioita sitten tavallaan luonnosta. Kyllä. Onko sinulla jotkut tietyt puut esimerkiksi, mitkä edustaa sinulle tällaista hoitavaa, vai onko se luonto yleisesti? Miten sä ajattelet sitä? Kyllä mulla on puut. Ja tavallaan mä huomaan, että kun tämä lauluhan mulla kytkeytyy nyt kaikkiin asioihin, että mä tajuan, että sieltä tulee se luontolaulukin. Joo. Mutta mä en osaa sitä määritellä, koska se on, mä oon saanut selkeän viestin, että kun mähän rakastan esimerkiksi mäntyjä, Et mene ja laula sille puulle ja asetu sen puun energiaan. Kuuntele, millainen se ääni on, millainen on sen puun ääni. Mitä se kertoo? Mitä se kertoo susta itsestäsi? Et ei sen tarvitse olla ehkä nyt niin huuhaatakaan. Ja tämmöinen niinku elementtilaulu. Mä oon saanut sanan elementtilaulu ja mietin, että mitä, että tuli mieleen joku betoniseinä, mutta ei nyt varmaan sitä tarkoita. Mutta tietyllä tavalla se, että luonnossa niinku äitimaa, laulu äitimaalle, vesi, tuuli, ilma, tuli. Ja mitä musiikkia se synnyttää? Mä en tiedä vielä. Tämä on ollut semmoinen vaan pieni niin kuin ääniähän sieltä tulee. Tulee. Ja mähän oon paljon siis mielellään rummun kanssa luonnossa. Kyllä. Kuvasit tätä ensimmäistä oivallusta tavallaan tästä talitintistä, joka niin ei murehdi omia murheitaan. Niin. Niin tavallaan kuvasit sellaisen läsnäolon kokemuksen. Kyllä. Elikkä olet tilanteessa läsnä ja siinä ei tarvitse murehtia menneitä, ei surra tulevia, vaan pelkästään olla ja katsella ympärillä. Ollapa tintinaivot. Niin. Olisi paljon helpompaa tämä elämä. Mut joo, ja jotenkin se semmoinen, että kun silloin, kun ihminen on masentunut ja voi huonosti, niin siinähän tulee tavallaan se, että maailmasta katoaa. Mä koen, että multa katosi värit mun ympäristöstä. Ja tavallaan silloinhan, kun voi huonosti, niin sitä katsoo elämää tosi niin kuin pienellä luupilla. Et sitä näkee jotenkin vaan se minä ja minun kärsimys ja minun ongelmat, minun vaikeudet. Ja se liittyy ihan selkeästi siihen, kun mä rupesin voimaan paremmin, niin mä rupesin huomaamaan. Että Herran tähden, että täällä on talitintti ja täällä on näin. Ja yksi, kaksi tuli myös se, että mä opin vähitellen näkemään, että tämä mun vaikea elämänvaihe on yksi pieru Saharassa. Siis se on pieni asia maailmankaikkeuden keskellä ja sekin liittyy johonkin ketjuun. Eli tällaisena ne on hirveän niinku tärkeitä oivalluksia, vaikka se kuulostaa tämä tinttivertaus pikkasen kornilta. Se on tietenkin mistä näkökulmasta sitä katsoo, mutta itse näkisin tavallaan sen läsnäolon ymmärtämisen ja tavallaan sen, että me ei kuleta siinä niin kuin putkessa jatkuvasti, vaan me voimme pysähtyä ja nähdä avaran maailman ympärillämme. Ja me voidaan opettaa itsemme huomaamaan, että tämä on taas sitä tietoisuustaitoja, että kyllä. Me voidaan opettaa itsemme näkemään asioita ja katsomaan asioita toisin ja eri näkökulmasta. Ja kyllä.
nämä tietoisuustaidot ja mindfulness on tämmöisiä nykypäivässä esiin tulevia termejä, mutta kysymys taitaa olla kuitenkin hyvin vanhoista asioista näidenkin suhteen tavallaan tämän tietoisuustaidossa, että ne on vaan keksitty nyt uusille nimille. Niinpä, ja kun miettii, kun ennen vanhaa oltiin pienessä punaisessa mökissä ja lyötiin halkoja, niin sitten hakattiin halkoja. Mm. Ei siinä ollut niin kuin mahdollisuutta eikä aikaa taivastella jotain. Mm. Ja koska reviiri oli pieni. Ja mikä mua kiehtoo, että niin kuin tämä, että ihmisillä on ollut muinoin yhteys haltioihin, niillä on yhteys ollut omaan haltijasieluun. Mm. Musta tämä on tosi ihana, kun ajatellaan, että jos niin kuin miettii luontoa, niin että nykyihminen on kadottanut yhteyden omaan luontoonsa. Mm. Eli se luontoyhteys ja luonto ja ne haltijat ja se kaikki on ollut sisäänrakennettuja. Mm. Mutta me ollaan eriydytty siitä. Ja kun me kadotetaan se yhteys omaan luontoomme, niin me voidaan huonosti. Mm. Ja jotenkin tämä ajatus, että voi viedä ihmisiä voimaantumaan luontoon, yhdistyäkseen omaan luontoonsa. Mm. On aika hieno nyt, monimutkainen. Tajusitko mitään, mitä mä tarkoitan? Kyllä mä ymmärsin pointin, mutta tavallaan sehän on yksi hyvin tärkeitä oivalluksia, joka on kaikille tärkeä tavallaan se oman luontoyhteyden ja oman sisäisen luonnon löytäminen, eli tavallaan tulla osaksi sitä ympäristöä, sitä luontoa, missä eletään. Kyllä. Se ehkä se auttaisi meitä tulemaan vastuullisemmaksi myöskin. Joo. Omissa toimissamme luontoa kohtaan. Ja sittenhän mulla oli siis se, tämän työuupumuksen jälkeen, niin mähän opiskelin myös kokemusasiantuntijaksi. Kokemusasiantuntijahan on, mä en tiedä tiedäksä, mutta tämmöinen niin kuin henkilö, joka hyödyntää omaa kokemusta jostain vaikeasta elämänvaiheesta ja käytetään usein myös kokemusasiantuntijat toimii työparina jonkun toisen ammattilaisen kanssa. Kyllä. Ja tämä luontoyhteyshän mulla yksi tärkeä etappi oli siinä, että mä pääsin Sipoon terveysmetsähankkeeseen kokemusasiantuntijana mukaan. Se oli Adela Pajunen, biologi, veti sitä ja mä olin mukana. Ja me vietiin läpi vuoden aikojen terveyskeskuksen ja sosiaalipuolen ihmisiä metsäretkille. Mm, kyllä. No nämähän on erittäin voimannuttavia esimerkiksi mielenterveyskuntoutuja. Nimenomaan, joo. Mainitsit tästä niin kuin luonnonhaltijoista ja metsänhaltijoista. Mitä ajattelet luonnon hengistä ja tämmöisestä näkymättömästä maailmasta luonnossa? No mä uskon, että siellä on, koska kyllä mä niin kuin aistin luonnossa eri energiapaikat. Mm. Ja yhtä lailla kuin myöskin niin kuin eri rakennusten energiat mä aistin helposti. Ja myös luonnossa. Ja kyllä niin kuin, ja se on ihan okei, sen näkee silmälläkin, että jos on hakkuualue ja toisella puolella viheriä metsä. Mutta se, että kyllä mä myös aistin sen energiaeron. Mutta en mä ole hirveästi viittinyt niitä keijoja ja tonttuja nyt niin ottaa, koska mä ajattelin, että mä oon tarpeeksi hörhö muutenkin, että mä saatan menettää mun aviomieheni, jos mä rupean puhumaan keijukaisista, että mä aika kylmäpäisesti sitten vaan niin kuin. Kyllä, mutta joka tapauksessa energiat on se, mitä, mihin keskityt, kun liikut luonnossa ja viet ihmisiä luontoon. Joo, ja energiat kaikessa, että myös niin kuin vuorovaikutustaidoissa. Mua kiehtoo energiaa. Ja taas nyt sen verran, kun pääsee siihen lauluun pikkasen palatakseni, että se on mieletön fiilis siinä vaiheessa, kun tuntee, että siihen tulee jonkun muun energia. Eli kun sen ihan konkreettisesti, mulla oli just joku tämmöinen kokemus, oli, kun oli Porvoon kirkossa Valon ja hiljaisuuden lauluja, jossa mä lauloin Aave Marian maljojen säästyksellä, niin mä tunsin, että se lähti joku muu energia viemään mun ääntä. Se on ihan konkreettinen. Ja se 1-2, se on niin helppoa ja mä tajusin, että tässä on nyt jotain muuta. Tää ei ole tätä vaan mun tätä niin kuin ähellystä tässä pelkästään, että kaikessa se energia on kiehtova. Osaatko niin kuin arvioida tavallaan sitä, että mikä on se muu, joka lähti viemään? No tää on nyt arvuttelua, koska en mä tiedä. Ja toisaalta mä oon niin kuin vähän ajatellut, että en mä ehkä haluakaan tietää, en mä ehkä haluakaan nimetä. Koska sitten taas kun mä nimeän, niin nimeän jonkun, niin mä suljen pois. Mä en pysty olemaan ehkä niin avoimena siinä, mutta kyllä mä nyt uskon, että siinä on voinut olla just joku tämmöinen Neitsyt Marian energia. Hyvin usein
intuitiivisessa rukouslaulussa mulla tulee tämmöistä bingeniläistyyppistä melodiaa. Ja voihan se olla, että siellä on. Kiva, jos olisi Hildegardilla sormet pelissä. No mitä ajattelet sitten niin kun näin elämästä ja kuolemasta yleensä? Elikkä, uskotko jälleen syntymiseen? Ehdottomasti. Ajatteletko, että olemme eläneet täällä ennenkin? Onko entiset elämät, näytteleekö ne sinulle jotain tiettyä roolia tässä elämässä? Mä tietysti nuorempanahan sitä niin kuin höyrähti niihin, mutta sitten mä myös niin kuin ajattelin, että okei, niistä on hyvä olla tietoinen ja kiinnostunut, ja jos ne aiheuttaa mulle jotain traumaa, niin ne kannattaa tutkia, mutta mä tietoisesti olen nyt myös ottanut sen, että mä keskityn tähän hetkeen ja tähän elämään, koska tämä on tämä elämä, mikä mun täytyy jotenkin selvittää. Kyllä. Mutta mulla on muutama selkeä entinen elämä, jotka liittyy mun perheeseen ja vaikeisiin tilanteisiin. Ja mä oon saanut erittäin suuren ahdistuksen vallassa. Mä rukoilin ja pyysin, että näyttäkää syitä ja seurauksia. Ja se oli uni, jossa mulle näytettiin yksi elämä keskiajalla pisteestä A pisteeseen Ö. Kaikki yksityiskohdat. Ihan koko hieno tarina. Ja siinä myös liittyi vielä tämmöinen, että mä elin siinä henkilönä ja mulla oli lapsi ja meistä tehtiin pilkkalaulu. Ja mä sain myös sen laulun ja kaikki säkeistöt siihen pilkkalauluun. Oletko päässyt esittämään tätä? En, koska se oli niin hirveä elämä, että mä en halua, mutta tavallaan tässä tilanteessa mä koin, että ne antoi mulle ymmärrystä asioihin. Ja siinä tilanteessa ne palvelee minusta. Kyllä, aivan. Jos ajatellaan tavallaan tätä nykypäivää ja sitä, että minkälainen rooli yhteiskunta antaa tavallaan niin kuin, tälle henkisyydelle, niin se on vielä tällä hetkellä hieman niin kuin lapsen kengissä, että tämä henkisyydestä puhuminen on ehkä vapautunut, mutta niin se ei vieläkään ihan täysin helppoa taida olla. Ei se ole helppoa. Ja niin kuin, kyllähän mäkin olen miettinyt, että mitä tästä kaikesta mulle seuraa. Mutta toisaalta, kun mä koen, että ei mitä väliä, se on vuotta. Niin kuin mä tuossa aikaisemmin sanoin, että mä oon elämässäni mokannut niin paljon, että mulla ei enää mitään menetettävää. et miksi mä en antaisi olla näin? Mutta se, että kun on paljon semmosia, nyt mä en halua loukata ketään, mutta on paljon semmosia henkisiä ihmisiä, jotka niinku, ne unohtaa tämän konkretian. Ja se on se mun semmonen, minkä puolesta mä haluan taistella. Että hei, haloo, että meillä on enkelit ja on energiat ja on yhteydet, mutta meillä on tämä elämä. Että se, että jos me ei niitä omia haavoja käsitellä, niin että jos me vaan lätkitään rakkautta päälle, niin se tulehtuu. Että niinku, et tavallaan, että siinä henkisyydessäkin, se on elämää, se on konkreettista elämää. Siinä on vaan yksi laaja ulottuvuus. Kyllä. Ja tämä on jotenkin mulle kauhean tärkeää. Että... Elikkä kuinka... Pitää ne jalat maassa ja pään pilvissä. Just näin. Niin. Ja tämä on ehkä yksi semmoinen haasteellinen monille henkisille ihmisille, jotka sitten ehkä toivoisi, että asiat ratkeisi vain sillä, että on siellä pilvissä. Niin, mutta on elämä on onneksi siinä aika ihanaa, että kyllä se meidät niin kuin maan pinnalle paiskaa. Että. Kyllä. Mitä asioita haluaisit nyt tuoda tässä haastattelussa esille, että minähän tietenkään kaikkea on saanut kysyä? Niin, ja mä oon puhunut siis kaikesta yhtä aikaa ja varmaan siis äärimmäisen sekavasti. No, kyllähän niin tässä tuli tämä hoitava ääni, jonka mä koen, että se on mun sielun tehtävä. Ja toisaalta sitten on nämä henkiset koulutukset, että siinä on oikeastaan nyt ne. Ja tietyllä tavalla se teatteri ja näyttelijän työ liittyy nimenomaan siihen tekstiin, johon mä voin tehdä musiikin ja myös kirjoittaa itse. Ja sittenhän mulla on sydämen asia se saattohoito. Mä en tiedä vielä, mihin se vie. Mä en ole päässyt sitä paljon tekemään, mutta se on hirveän tärkeä. Tärkeä osa ja myös se, että saisi ne sielun laulut, mitä mä teen myös kirkkoihin, siunaustilaisuuksiin. Se on tietysti tässä kaikessa, kun ihmiset on ehkä arkoja ottaa henkisiä asioita vastaan osittain, ja kun mä en oikein tiedä itsekään, mitä mä luon, niin on välillä sellainen olo, että niin kuin kokeen tekee sitä latua umpihankeen. Mutta toisaalta siinä on ehkä se juttu. Niin, jonkunhan on tehtävä se ensimmäinen latu, että...
muutkin voi sitten lähteä tutkimaan sitä, mihin tämä hiihtäjä on oikeastaan mennyt. Mm, kyllä. Et kyllä mä hirveän, tämä on niin kliseistä, mutta mä oikeasti kyllä olen hirveän kiitollinen ihminen. Mm. Ja uskon, että pysyn nöyränä, että ei, mä oon hirveän kiitollinen, kun mä tajusin sen tinttijutun. Ja tavallaan siitä niin kuin avautui tämä. Kyllä. Et ihanaa, että on päässyt oman sielun tehtävänsä ääreen. Mm. Ja ehkä toivottavasti vielä on vähän kilometriäkin edessä, että sitä ehtii tehdä. Mutta... Toivotaan näin. Mm. Kiitoksia haastattelusta. Tämä oli mukava hetki. Kiitos itse. Tärkeiden asioiden ääreen. Joo, kiitoksia.